Täällä on siellä hauki kiinni. Katsotaanpas. Mitäs ne vanhakaisa ihmiset sanoit, suolakala? Tulee aurinko kyllä just meitä vasten. Pumppaa. Vapaa tekee töitä. Se tulee kohta näkyttäytyy. Lähtekö ilmaa? Ei ole näyttäytynyt. Nyt vähän pinta. Joo, semmonen 2-3 kilometriä. No niin. Vähän pientää meidän haavi. Joo, tän kesä. Mitä sanotaan ruotsiksi? På svenska. Kesän suun. Det största i sommaren. Kuvas tuohon. Joo, ei tää oo syötti. Ei oo enää syötti. Tässä 3 menee rikki ainakin. Jos tää nyt yleensä saa. Jalakainen saa ylös. Olette saanut videolla sen luikun. On se vähän vilahtanut ehkä jo. Olette saanut luikun videolla. Aika hyvä. Kyllä siinä näkyy jo. Suomi. Ei vielä sosta tule. Näki veneen se säikky. Vapaa. Kyllä siellä voimaa vielä on. On hienon näköinen. On. Hyvä. Jos ei tule ylös, niin saa... ei ole paljon kiinni. Se pitäisi kohta ottaa sitten, se koittaa saada lähelle. Ei sitä väkisi. Ei sitä väkisi. Otetaanko me peräpuolelta vai etupuolelta? Ammattilaista sanoo, että otat sitä etupuolelta, että se koukku jää kiinni. Niinhän ne sanoo. Kyllä sillä monella on jäänyt, mutta taas mulla on taas ainakin joku luohi päässyt karkuun, just sillä, irronnut sillä aikaa, kun ei on. Ei paljon tosta kärsästä kiinni. Sitten siinä meinas käydä just siellä, se korahti on tuo haavi. Vaikka minä perästä sen kiinni? Vaikka minä sen aluksen itse? Ei se sovi haavi. Kyllä on onneton haavi täällä. Pieni. Eikä tullut nostokoukkua, eikä mäkin olisi ollut isompi haavi, mutta näette, että... Hyvinhän se nyt haaviin tulisi, mutta kun on niin onnettomasti. Kyllä se näin päin kuitenkin. Siellä se on. Yes. Well done. On se nelonen. Sanois Engelsman. Ja sitten pikku hymyt. Pappia sitä. Nyt se varmaan riittää tämä kaveri.